Alamyllymäki tekee maalin. Se on ensimmäinen laukaus, Lauri Alamöllymäki, ja se on onnistunut laukaus, joten Ilves aloittaa vihreällä plusmerkkisellä täplällä. Ja näin loistava alku tähän rankkari rankkarikisaan. Alamyllymäki on näissä paikoissa takuvarma kaveri ja ohittaa Alan Mänisin palloon maalissa. Ja mikä on sitten Samro sinne vastaus? Alamyllymäki hän on... Hän on kyllä kylmäpäinen kaveri tässä ottelussa. Kaksi kertaa 11 metristä alamyylmäki on laukunut molemmilla kerroilla. Pallo sisään ja sitten Rover kohdalle tulee punainen. Jack Byrne missaa, missaa ja näin Ilveksellä etu. Byrne pistää pallon jonnekin muualle. Se on Hilanderin torjunta. Hilander ottaa kiinni, joten alamyllymäki ja Hilander ja Ilves johtaa ensimmäisen parin jälkeen 1-0. Loistava alku Ilveksen kannalta. Ja nyt sitten jännitetään seuraavaa täplää. Tuleeko vihreää, tuleeko punaista? Vihreää toivotaan Ilveksen vuorolaukoa. Mitä tapahtuu toisessa parissa? Jack Byrne, Shamrockin suurin tähti, epäonnistuu omassa rankkarissaan. Ja Ilves johtaa ensimmäisen parin jälkeen 1-0. Ja nyt riittää sitten, että kaikki loput laukoja Ilvekseltä maalin tekevät se riittäisi jatkopaikkaan mutta punainen täplä ilvestyy. ilmestyy sinne ilveksenkin kohdalle joten seuraava rangaistuspotku Jair ei onnistu joten tässä on Roversilla mahdollisuus nousta tasoihin Jair ampuu pallon maali puihin erittäin ikävä tilanne. Ilmeksen kannalta siitä olisi voinut karata 2-0 johtoon, mutta Jair kolisuttelee maalipuita. Ja näin Rovesilla tasoittavalla on mahdollisuus nousta tasoihin. Kuvaa tässä näköjään ei saada, joten kai se jonkinlainen ennätys sekin on, että täällä vedellään selostusta myös UEFA live-seurana mukaan. Ei se mitään, jännitys on käsin kosketeltavaa. Seuraava laukaus ja Joey O'Brien Brian o upottaa pallon maaliin, joten kahden parin jälkeen ollaan tilanteessa 1 Yksi, yksi. Siellä on nyt sitten Roversilta kaksi kokenutta ja kaksi isointa tähteä oikeastaan tuosta joukkueesta käyneet laukomassa. Toinen onnistui, toinen epäonnistui ja sama Ilveksen leiristä Alamyllymäki onnistui, Jai Repa joten kolmatta paria kohti mennään ja nyt pitää onnistua. Nyt ehdottomasti pitää onnistua ja sieltä tulee vihreä valoa vihreä valoa tulee ja se on Raittinen joka laukoo pallon maaliin 20 vuotias Emeli Raittinen ja missä paikassa upottaa nuori hyökkääjä pallon sisään toinen kausi edustusjoukkueessa veikkausliigassa vielä maalitili on avaamatta, mutta nyt upottaa rankkari kisassa Eurooppa-liigan ensimmäisellä karsintakierroksella kierroksella pallon Rovesin verkkoon ja Ilves johtaa 2-1, mutta vielä irlantilaisilla tasoittava laukaus. Ja sieltä tulee, sieltä tulee seuraava Dylan Watts ja laukoo pallon myös maaliin, joten tasatuloksessa 2-2 kolmen parin jälkeen. Hurjaa näytelmää, siellä mennään. Ja ei muuta kuin kyllähän se jännitys näinkin, näinkin kyllä pysyy yllä. Kaksi, kaksi, kolmen parin jälkeen. Ja nyt, nyt aletaan olla sitten siinä vaiheessa iltaa, että kun vajaasta 300 000 eurosta pelataan, niin aika kovat ovat panokset pojilla. Kukakohan on jo seuraava laukoja? Olisiko Diego Tomasin paikka? Neljässä laukoja Ilvekseltä ja sitten rukoillaan vaan vihreän täplän puolesta minkä väristä palluraa on tarjolla. Ja kuka siellä ylipäätään lähtee laukomaan. Vihreä tulee, joten Ilves tekee maalin tuure siira, laukoo pallon pilkulta sisään ja Ilves johtaa. Ja sitten ei muuta kuin peukot pystyyn, Hilander otappa toinen koppi ja siinä olisi sitten katkon paikkaa tarjolla. Ilves johtaa, johtaa 3-2 ja Rovesilla vielä tasoittava lauko, ja on sieltä tulossa mutta tällä hetkellä hyvältä näyttää. Ja nyt Hilander ei muuta kuin lisää torjuntoja tiskiin, mutta sieltä tulee myös vihreä valoa Rowe sinne neljännen ampujan kohdalle. Sieltä Gary O'Neill keskikentänä pelimies laukoo pallon sisään, joten yhdestä poikki käytännössä tässä mennään. Viidennet laukojat ja nyt sitten lautaan niin pitkään, että toinen onnistuu ja toinen epäonnistuu. Ilveksen Viides laukoja seuraavana vuorossa. Siellä on vielä kavereita, jotka eivät ole laukoneet. Ja nyt, nyt sitten jälleen odotellaan, minkä väristä, minkä väristä täplää ilmestyy ruutuun. Se on vihreä, joten Naatan skyttä, kun laukoo pallon maaliin, niin tässä on katkolla nyt sitten Ilvekselle jatkopaikka. Skyttä upottaa pilkun sisään ja nyt jos Hilander pystyy pallon pitämään pois Ilveksen maalista, niin se tarkoittaisi voittoa ja etenemistä toiselle karsintakierrokselle. Peukut pystyy, niin Mika Hilander ota pallo kiinni ja Ilves on jatkossa. Jännitys tiivistyy ja vihreää taplaa tulee, joten jatko parille mennään. Aaron McEnough, keskialueen pelimies niin ikään. Ja näin ollaan viiden parin jälkeen tasatilanteessa 4-4. Aivan hurja, hurja trilleri on käynnissä Dublinissa. Tällä stadionilla varmaan jos yleisö olisi, niin aika lailla siellä kyllä kynsiä pureskeltaisiin. Jatkolaukojat. Ja nyt sanotaan, että UEFA-grafiikassa sen verran, sen verran Pientä pukia on, että siellä ei kuudenisille laukoille edes paikkaa ole. Toivotaan, että tämä live-seuranta ei nyt tähän päättynyt. vihreä ilmestyy. Ilves laukoo palloa maaliin. Eetu mömö on seuraava pelaaja, joka upottaa pallon sisään. Ja seuraava katkon paikka. Nyt sitten, nyt vaaditaan kapteeni Hilanderilta seuraavaa torjuntaa. Ja se tarkoittaisi sitten sitä, että leikki loppuu siihen. Aivan mieletön, mieletön draama on käynnissä Dublinissa. Ilves jälleen yhden laukauksen, yhden torjunnan päässä, mutta vihreää tulee myös. Dean Williams laukoo pallon maaliin ja näin kuudenkin laukojen jälkeen edelleen ollaan tasatilanteessa. Aika moista, näytelmää mennään. Ja nyt sitten pitää vähän luntata paperista, että ketä siellä ylipäätään on vielä Ilveksen ja pelaista jäljellä. Ainakin kolme topparia miettyneen Thomas Almeen. Kuka laukoo seuraavaksi? Ja minkä väristä täplää? Täplää sieltä tarjoillaan. Vihreää tulee, vihreää tulee. Ilves on jälleen yhden laukauksen, yhden torjunnan päässä. Diego Tomas, hän on se pelaaja, joka laukoo seitsemäntenä. Ilves pelaajana laukoo pallon maaliin ja jokohan nyt hila, jokohan nyt hilande ottaisi sieltä sitä ratkaisevaa koppia. Nyt on pakko jälleen kerran Roversina on onnistua. Se on jo kolmas kerta, kun ollaan tilanteessa. Ensimmäisen laukauksen Rovers missasi, Ilves missasi toisen. Ja nyt sitten Roversilla pakko onnistua, muuten leikki on siinä. Ja sieltä tulee, sieltä tulee maali Roberto Lopesi, joka osui tasoitusmaalin muodossa varsinaisella peliajalla. Hän pistää homman tasoihin ja kahdeksanet laukojat seuraavaksi edessä. Aikamoinen rankkarikisa Dublinissa on käynnissä. Siellä edelleen Miettunen, Almeen ja Arifi. Myös maalivahti Hilanderin lisäksi vielä laukomatta. Almeen laukoo pallon maaliin. Mikael Almeen on seuraava laukoja ja pallo on maalissa. Ilves on jälleen yhden torjunnan päässä. Yhden torjunnan päässä. Ja pikkuhiljaa tässä mennään väistämättä sitä kohti että joku epäonnistuu ja olisiko se epäonnistuja kuitenkin sitten kotijoukkueen seuraava lauko ja nyt Hilander näytä, näytä kissapedon voima, ota se seuraava laukaus kiinni niin päästään tästä piinasta. Mikael Almen Ilveksen viimeisin onnistuja. Mikä on Rovesin vastaus? No se on, se on onnistuminen, joten leikki jatkuu. Danny Lafferty, pelaaja onnistuu, joten sieltä lisää laukoja. Siellä on enää miettunen Arifi sekä Hilander laukomatta. Ja muistetaan, että kun vastustajalla on yksi kaveri ajettu ulos, niin siellä on enää kaksi laukoja ennen kuin lähtee seuraava kierros. Kukaan on seuraava ilveksinen pelaaja? Onko se Arifi? Onko se miettunen? vai onko se Hilander? Seuraava laukaus. Tatu Miettunen tekee maalin. Tatu Miettunen tekee maalin aivan hurjalla teholla. Se oli jo seitsemäs peräkkäinen onnistuminen Ilvekselle. Ja kahdeksas kaiken kaikkiaan tässä rangaistuspotkukilpailussa. Ja jälleen on kotijoukkue Veitsi Kurkulla. Ja tästä on, tästä on, sitten nyt Hilanderin pistettävä tälle hommalle stoppia. Ei muuta kuin torjuntaa kehiin. Punaista palluraa en ole kyllä koskaan elämässäni näin kovaa odottanut, mutta vihreää tarjoillaan. Edelleen vihreää tarjoillaan kapteeni Ronan Finn. Hän on yhdeksäs laukoja ja pistää pallon maaliin, joten nyt se on sitten Doni Arifin 18-vuotiaan nuorukaisen vuoro, joka pelaa toista ottelua Ilveksessä ensimmäistä viikkoaan. Se olisikin aikamoista, jos tästä vielä Arifi saisi pallona maaliin hirmuisessa tilanteessa nuorukainen on joka tapauksessa. Paineet ovat valtavat. Hurja panos tässä ottelussa. Ei muuta kuin pallo maaliin Arifi. Ja Arifihan tekee, ei vaan se on Hilander, joka sieltä käy seuraavan laukomassa sisään. Mika Hilander rankkarista pallo maaliin, joten nytkö olisi sen parin aika? Hilander ensin pallo sisään, Otapa seuraava itse kiinni niin se on sitten sitä myöten iltapaketissa, mutta ei. Kyllä sinne ilmestyy vihreää palluraa vain, vain myös Rovesin puolelle, joten aivan hirmuisilla tehoilla tässä myös maalivahti Alan Manis pistää pallon maali, joten seuraava kierros odottaa ja edelleen tässä mennään niin pitkään, kunnes se jompi kumpi epäonnistuu. Nyt on, nyt on jo kymmenen laukoja, nyt laukomassa ja nyt odotellaan sitten, että saako Ilveskinen laukua jo seuraavalla kierroksella uusilla ja samoilla miehillä, vai joko siellä sitten Edoni Arifi joutuu niin sanotusti laukumaan. Vielä odotellaan, odotellaan mitä ilmestyy sinne. Alamyllymäki laukoo ja laukoo pallon maali, joten kierros lähtee alusta käyntiin ja Lauri Alamyllymäki onnistuu. Ja nyt sitten se on sellainen paikka, että kun Jack Byrne oli se ensimmäinen laukoja, ja Rovesilla, hän epäonnistui. Onko uudestaan saman miehen vuoro seuraavaksi? Hilander torjui Byrnein ensimmäisen laukauksen. Alamyllymäki on jälleen antanut johdon Ilvekselle. Mikä on ratkaisu Roversilta? Se on maali. 10 kymmenen, yksitoista laukoja on molemmilta käynyt laukomassa ja edelleen ollaan tasoissa. Dylan Watson oli pelaaja, joka nyt laukoi, joten siellä on Rovers lähtenyt järjestystä muuttamaan. Ja kuka on ilveksenä seuraava laukoja? Jairo oli se toinen laukoja, hän epäonnistui. Sen jälkeen taisi olla Emeli Raittinen, kolmas laukoja, joka laukoi, hän teki maalin. Kuka on ilveksenä seuraava pelaaja? onnistuminen sieltä tulee, se on selvää. Näin Ilves jälleen johtaa. Jair tällä kertaa ja pistää pallon maaliin. Kylmä hermoinen suoritus ei antanut sen epäonnistumisenä hämätä, vaan onnistuu toisella yrityksellä. Ja nyt Hilander ei tässä nyt näin kauan voi kestää. Herran pieksu, tota se pallo kiinni. 10-11, rankkarikisa. Ja ei muuta kuin ne peukut pystyy. Kyllä se Hilander sieltä hommana hoitelee kotiin, kun tarpeeksi täältä kannustetaan. Yhdestä pallosta se on koko ajan ollut kiinni. Ilves on ollut ties kuinka monta kertaa jo yhden päässä. Joko ratkeaa. Joko ratkeaa Ilveksen eduksi. Ei ratkea, vaan taas tulee onnistuminen myös Roversin puolelta. Keskikenttämies Aaron McEnef laukoo pallon maaliin. Aivan hurjilla tehoilla tässä kyllä nyt kaverit painavat palloa pilkulta sisään. Kumpikaan ei vain suostu epäonnistumaan ja nyt toivotaan että Ilvekseltä myös tehokkuus jatkuu näissä ampumishommissa. Onko Raittinen seuraava mies joka lähtee laukomaan. Aivan mieletön rangaistuspotkukilpailu siellä on käynnissä Raittinen epäonnistuu. Emeli Raittinen epäonnistuu, joten nyt on sitten nyt on sitten kova paikka. Samro Crovers yhden onnistuneen rankkarin päässä jatko paikasta. Emeli Raittinen epäonnistuu nyt todella pahassa paikassa. Ja pystyykö Rovers tämän hyödyntämään? Ilves on niin monta kertaa ollut yhden laukauksen yhden torjunnan päässä. Se ei ole pystynyt hommaa pistämään katki. Onnistuuko Rovers ensimmäisestä mahdollisuudestaan? Kyllä onnistuu. Aivan mieletön taistelu, mutta näin se on, että O'Brienin, Joey O'Brienin laukaukseen ratkeaa tämä ottelu. Emeli Raittinen epäonnistuu ja Joey O'Brien onnistuu, joten Samrock Rovers etenee tästä toiselle karsintakierrokselle mielettömän taistelun jälkeen, aivan käsittämättömän ottelun jälkeen, mitä valitettavasti ei kyllä todistamaan videokuvan muodossa päästy. Yksi kaikkien aikojen rankkari kilpailusta siellä kaiken lisäksi vielä käytiin toiselle kierrokselle pitkälle, toiselle kierrokselle kolmansiin laukojiin toisella kierroksella mentiin. Ja lopulta sitten irlantilaisjoukkue Sam Rovers painelee toiselle karsinta karsintakierrokselle ja todella katkerä tappio Ilvekselle, joka kaksi kertaa tätä ottelua johti. Se ei kuitenkaan pysty sitä lopulta sitä jatkopaikkaa ottamaan. Ylitöiksi meni tämä ilta. Kiitokset, kiitokset vielä vain kaikille katsojille, jotka tähän asti seurassa viihtyivät. Ei varmasti ollut katsojille helppoilta, ei se ollut helppoilta täälläkään, mutta... Aina välillä se elämä on tällaista. Jalkapalloilun parissa pettymykset ja suuret juhlat. Niitä tunteitahan jalkapalloilun parissa yleensä halutaan kokea tänään. Koettiin ehkä myös hieman ärtymystä nimenomaan tämän striimin suhteen. Toivotaan, että jatkossa kun näitä striimejä saadaan todistaa, kun suomalaisjoukkueet Euroopassa pelataan, pelaavat, niin silloin homma pelittää myös lopputuloksen suhteen hieman paremmin. Ilvekseltä kyllä upea taistelu, mutta se ei valitettavasti riitä, vaan Samuel Crowes painelee toiselle karsita kierrokselle. Nyt minä, Velja Engström, kiittelen täältä selostamon puolesta. Ei muuta kuin hyvää yötä kaikille kansalle ja palataan jälleen Veikkausliikana parissa viikonloppuna asiaan. Moi moi!